Se oli ihan vitu lähellä. I wanna be the greatest. Everybody on the face shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, dog. This my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it. The losing fit. Some losing shit. A stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose your gift. Oh. Ollaan vuosien varrella monenlaista ja moneen kertaan juteltu. Milläs tittelillä tällä kertaa herraa puhutaan? Mä haluaisin olla jossain vaiheessa tapahtumissa taiteellinen johtaja. Mut mä en oo vieläkään sillä tasolla. Niin nyt mä tyydyn tähän rooliin. Ja olen vaikka ottelija. Ottelija ja siinä sivussa promoottori. En, no mä en ole niitä. Siinä on Jere ja Palomäen Petri, että sitä hommaa mä en halua. Okay. Taiteellinen johtaja on se, ketä luovii ja tekee kaikkea jännittävää. Näyttää hyvältä. Niin, no ei ehkä sitäkään, mutta saa tehdä kaikkea siistiä.
Niin. Joo. No, palloilutermeen voisi sanoa, että derby, eli paikallisottelu. Mm. Se Turku vastaan Salo. Millä idealla tätä muuta kuin tuolla kunnolla lähdettiin tekemään? Tämä oli semmoinen, mikä nyt pitää sanoa, että itsekin heti alusta asti oli, että jes. Mä en itse seuraa ihan hullun tavalla kaikkea. Niin kuin, että ehkä sitten kun mä lopetan, no siinä ei varmaan mene kuin pari matsia ja sitten se on siinä. Sitten musta tulee varmaan tosi kova penkkiurheilija. Mutta tämä on jotenkin paistanut niin kuin läpi tämä tyyppi, että tämä menee ja mulla on heti semmoinen, että jes, nyt on semmoinen tyyppi. Niin, en mä tiedä, mä oon innostunut tästä jätkästä ja tästä matsista sen takia. Jos saa sanoa, niin olet itse hiukan old school äijä, niin Hamas on samaa henkeä. Eikö, silloin niin. Kun on matsi, niin silloin mennään. Eikö, tätä mä toivoisin enemmänkin. Okei, nämä on rumia lajeja siitä, kun tässä sattuu välillä vähän vahinkoja. Tämä ei ole niin sanottu ihan pelkkä peruspeli. Mutta mä tykkään tuommoisesta tyylistä. Toivottavasti se inspiroi sit nuorempiakin taas seuraaviin, koska vapaa-ottelua on ihan eri laji. Tai koko skene on eri kuin 20 vuotta sitten. Nythän sä voit oikeasti sitä tehdä niin kuin jopa puoli ammattilaisenakin. Mm. Tässä on siistiä. Tuo jätkä on tehnyt hienoja tarinoita ja tulee tekemään vielä paljon. Että, niin. Olen innostunut. Vielä. Niin, kyllä. Olen innostunut. Mutta selvitään tämän, että kyseessä ei siis ole jäähyväisottelu. No, sen mä haluan vielä erikseen, että mä haluan ilmoittaa sen. Ja mun toiveena olisi, että tämä matsi määrittelee myös paljon. Ja koska mä haluaisin vielä erikseen sen, että se on piste ja slut. Ja tämä oli vähän niin kuin kerraaliharjoitus sille. Niin, ehkä. Hain juuri samaa sanaa, mutta siis... Mut ongelma, okei, mun pääkoppa luo aina jotain uutta ja muuta. Ja mä tein ehkä sen virheen, mitä mä haluaisin sanoa tuleville junioreille, että älkää lähtekö valmentamaan. Se on kiva siinä alussa sit sattuu, että sä oot liikaa siellä salille ja muuta. Tämä on vähän klisee, mutta keskittykää itseenne. Niin vaikka tekisi mieli tehdä paljon, että valmentamaan ja muuta näitä promootio- ja tapahtumia ehtii tekemään sitten myöhemminkin, jos haluaa on. Että. No mut hei, lauantai-iltana Hamadaraa vastaan, kupittaa palloiluhalli. Mm. Voiko mitään, tossa on vähän romantiikkaakin, joo, eikö on siinä vähän niin, joo, mutta niin. Mitä sä odotat niin ottelulta? Mitä mä haluaisin ottelulta, jos mennään se mitä mä haluan nyt ja mä haluaisin muutaman tosi hyvän erän ja varsinkin ensimmäinen, sit se mylly lähtisi liikenteeseen ja nämähän on niin kuin sanottu, nämä on ikäviä lajeja siitä, kun se voi loppua yhteen lyöntiin, yhteen lukotukseen ja haluaisin semmoista vähän pidempää taistelua. Noniin. Sitä toivon, niin kuin, että niin. Se on siitä, mistä mä saan kiksei. Turkulainen yleisö ja länsisuomalainen yleisö. Haluaa nähdä sitä samaa. Joo, kyllä. Joo. Hiukan enemmän kuin puoli minuuttia. Ei kun tätä juuri. Juuri näin. Niin, no, jäämme sitä hei odottaa ja varmaan nähdään lauantai-illalla uudestaan. Mutta siistii tämä on nyt, kun tuli läheltä. Ja sitten, mikä oli nyttenkin, niin okei, muutama peruutus tuli, oli sairastelu tuollaista, ettei saatu ihan joka näistä isoista saleista. Mutta nyt esimerkiksi FFGltä, se on valtavasti jo porukkaa. Niin, nyt ollaan siinä. Nyt rupeaa olemaan niitä otteluja just omasta kylästä niin sanotusti. Se on tosi hieno nähdä. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel
feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. Pikku runkari tuli ottaa kuvaajan. Se otti ennen matsia ja jälkeen matsia. Nyt mä tajusin, miksi se tuli näin ystävällisesti. Eikö se ollut sun tarkoitus? Mikä? Eikö ollut? Eikö ollut? Et ennen matsia sitten se kavaa ihan avaa ja näiden hampaiteeksi. Tässä katso Jerry. Suoja itseäsi. Äijä meni miinaan, kun ystävällisesti kysyttiin. Oi oi. Hoho, ota hurjaa. Onko? Häh? Ei saatana. Joo. Joo, nyt tuli semmoinen olo, että hyvä kun tuli väkeä, mutta ei siinä auta aina tähän matsaamiseen. Tehdään se. Niin. Ei, se et, aina on ongelma, eikö ole? Aina. No. Huihait. Mutta kyllä jollain tavalla niin kuin silti, niin onhan tätä kaunista kattoa ja muuta, mutta jollain tavalla mielisairas pitää olla, että tuonne menee, eikö? Häh? Vai mitä sä sanoit? Mä tykkään istua sille kattomassa lähellä. Sä jätit. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Tunteet pinnassa. On, on. Tämän matsin jälkeen joo. Kyllä. Saatiin Kupittaalle aika komea tunnelma tuohon illan päätteeseksi. Kyllä. Miltä se tuntuu olla siellä kirkkaissa valoissa? Tuntui hyvältä. Oma kotikatsoma, niin aina se on erilaista kuin jossain muualla. Jerry tuli aika kovin päin ja mä olin vaan, että vittu, tää ei ole ihan sekaisin. Mä tiesin, että mä joudun taistelemaan heti ekan potkun jälkeen. Mä olin vaan, takaveri ei. Täällä on kova kallo niin sanotusti. Mm. Ja.
Niin oli, jos oli sulla omat kannatusjoukot, niin oli Jerryllekin. Kyllä hän varmasti tiesi, että tälle yleisölle hän antaa niin kuin viimeiseen asti kaikkea. Yllättikö se, mitä sieltä tuli? Kyllä se yllätti. Et en mä kyllä aliarvioinut Jerryä missään nimessä, mutta se mitä se jakso, mä ajattelin, että eka erän jälkeen se on puhki. Mutta kyllä se jakso painaa ja se, kyllä se huomasi, että se on painanut yli 30 vuotta. Et se ote oli vähän niin kuin erilainen, mitä on tottunut matseissa. Et oli vahva äijä. Mä luulen, että koko halli yllätti siitä. Et aika moni odotti sitä, että okei, Jerry tulee ja puhisee kaikki paukut, mutta sitä riitti sieltä. Kyllä sitä riitti ja mä huomasin, kun sillä oli kuristuskii, niin se tajusi, että se ei ole ihan leua alla, niin se ei vetänyt siihen kaikkiin voimiin. Mä olisin toivonut, että se vetää kaiken voimaa. Yhdessä vaiheessa se oli aika tiukka. Mä otin hammassuojan pois. Mä tein vähän keljusti siinä. Että mä otin hammassuojan pois, että pystyi hengittämään. Ja... Joo. Respekti Jerrylle ja kiitos kaikille, että tuli paikalle. Sulla oli tosiaan hiukan pääsi Jerry yllättämään ehkä vähän, mutta sulla oli aika kokenutta apua siellä kulmajoukoissa. Ja. Mitä puhuitte siinä erätauoilla, kun pari otteeseen? Oli talakynnes kuitenkin. Joo, siinä toka erän lopussa mä olin vaan kysyin Tipiltä, että mikä tilanne, että onko yksi, että nyt mennään vikaa kaikki peliä. Se oli vaan, voi olla että jopa 2-0 Jerrylle ja sitten mä olin vaan, että vittu, että nyt mun on pakko oikeasti, pakko vähän pidistyä ja laittaa enemmän kuin kaikki peliä. Sitten lopussa mä huomasin, että mulla on vähän enemmän puhtia jäljellä ja pääsin siihen selkään. Ja sitten kun mä sain käden kaulaan alle, niin mä vähän kärsivällisesti puristin ja huomasin, että sieltä tulee se taputus, niin mä pistin kaiken peliä. Sitten loppupeleissä Jerry oli se, joka tarvisi vähän maitoa. No joo, hei, loppu vielä. Nyt on tietenkin paljon tunnetta, hieno ilta just takana tossa, mutta mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi nyt oikeasti vähän pari kuukautta kovaa treeniä alle ja sitten mä oon valmis oikeasti. Kaikki tietää, mutta mä oon valmis ketä tahansa vastaan. Sä oot vähän maattanut, sä oot ruvennut reenaamaan, että sä et koko ajan käy vaan ottelemassa. Joo, kyllä se kyllä mä oon huomannut, aina kun mä oon mennyt joka toinen viikonloppu, sit mulla on ollut joku paikka rikki, niin sit mun on pakko adaptoitu siinä matsissa. Mut nyt se on kivempi, kun on kaikki paikat ehjänä, treenon kovaa ja sitten voi laittaa kaiken likoa aina. Pari kuukautta ja sitten rähistään taas. Kyllä. Kiitos Hama. Kiitos paljon hei. Nauti illasta. Mä oon mennyt. Sormus näkyy. Yes. Kiitos vielä hei. Nyt me tajuttiin se vasta, ne ideat tulee silloin. Joo. Eikö? Miten me tehtiin? Miksi et sä huutanut mulle jotain? Mä huusin. Viimeisessä eräs. Niin... Hyvä! Joo, kiitos. Kiitos teille. Mua jännitti se teidän matsi kuule siinä lopussa. No ihan varmaa. Joo. Sulla oli mahdollisuus. Oh hiljaa joo. Mennään uudestaan syksyllä. No kato nyt. Kato mua. Sä oot mun isä. Joo, niin oli siinä mielessä. Joo. Nähdään myöhemmin. Kyllä. Joo, niin ykköserä tosi hyvä. Kakkoserä hyvä. Ja kolmannes eräs, niin mä ajattelin, että mä teen perinteiset, että nyt päälle ja väkisin makuun. Sitten se käsi jäi sinne, no hän haki tietysti varsassa, oli hänen tietysti, että jää. Voi vittu sieltä, mä maistun jo pientä tuuletusta, ei saa maistaa. Ei. Hän oli minä heti helvetin väsynyt kanssa, olin minäkin, mutta huikee. Mutta jos nyt päästään näin analyyttisesti heti puhumaan, niin vastasiko matsi odotuksia, vastasiko hamaa odotuksia? Tämä oli nyt se, mitä haluttiin, mutta sitähän me voidaan sanoa ääneen, koska sit siinä käy niin, että sä pitäisit mua tai mä, ja se kestää 3 sekuntia. Tätähän me haluttiin, eikö? Joo. Vittu, en mä nyt odottanut näin, koska tuskin hamalankaan mikään hirveän hyvä mun mielestä on ollut niin tämä valmistautuminen. Ja mulle ei ollut yhtään hirveästi kovia. Tee vittu siellä huutaa. Sanoin huudanille pingvinille, turpa kiinni. Illan pääottelu käynnissä. Ah, sato. Hyvä. No se on urheilu. Tää oli täysin just sitä, mitä haluttiin. Nyt mä menin vähän maistelemaan. Joo, mä tulin sullekin jotain selittelemään, etteikö tää hoideta. Mut näin se urheilus menee. Joo, ei saa ajatus karata siinä keskellä. Ei, mä nostan tätä lähinnä itse, että mä jaksan sen vimpain erään, koska hän oli kanssa, kyllä hamakin oli ihan puhki. Joo. Mut tässä oli sit se, nyt tullaan siihen romantiikkaan, jos mä saan vielä minuutin puhua. Niin kyllä kovimmat jätkät tuli tänään, niin tämä, mitä mä pelkäsin. Mä olin muitten puolesta, mä pelotti nytten. Ja yksi oli se meidän matkustaja, ketä oli 1,5 numero liian pieni. Sehän jumalauta lähti rynnimään ja löi ja pääsi selkään. Mä jännitin hänen puolestaan, se oli kova jätkä. Nyt mä kerron, mikä Palomäen tarina oli. Palomäki kiillotti tänään vielä sitä sormusta.
Ja hänellä on ollut semmoisia terveydellisiä juttuja, että hän ei saisi edes melkein olla, mutta onneksi sai luvan. Niin kyllä se oli se ulkomaan pikkumies ja Petri oli kovimmat tyypit tänään. Mut nyt mä olen siitä tyytyväinen. Meillä tulee tuossa syksyllä tulla purkufaitti. Ensi syksyllä. No tätä mä jännitin, miksi mä olin niin huono vointinen muutaman kuukauden. Tähän on taloudesta aina kiinni, niin kuin te tiedätte hyvin. Nyt kun mä tulin hallille, mä katsoin, että ei vittu, meillä on syksyllä turkupaitti. Ja nyt meillä on se pohja. Kyllähän te huomasitte itsekin, mitä tästä kaikkea puuttuisi ja kaikkia, niin nyt ne on seuraavaksi parempi. Joo. Et nyt mä lupaan ottaa ehkä sen viimeisen, nyt kun pohjat on näin hyvin, ettei tarvitse sitä taloutta varmaan miettiä. Eihän mikään supervoitonillinen ollut, mutta me ei jouduttu ainakaan maksamaan siis. No niin, nyt on sun anteeksi. En mä tiedä, onko tässä mitään kysyttävää. Sitten kuvaajalle semmoiset terveiset, että kun sä kuvasit sitä matsia siellä, niin ei näytetä yleisölle sitä kolmat erää. Eikö? Meillä on semmoinen diili. Se on ihan vitu hyvin siihen kakkoseen. Vähän ei ole siellä tuuliteltiin. Töissä johdette kahdelle. Joo, kyllä, mutta ei näytetä kolmat erää. Voidaan pitää tätä salista. Niin, mitä tiedä siitä, saatana. Sormuslova on poissa, mutta kyllä Pete uuden tekee. Just näin. Niin. Kiitos, Erri. Kiitos.